Moro! Mä oon menossa tohon Fajan tallille käymään. Faja on siis rakennellut itselleen nyt parisen vuotta sellaista M52 turbolla olevaa E36 kompaktia, höntsäkäyttöä, driftingia. Se tulee niinku Fajalle, mä opetan Fajan ajamaan ja näin, mut mäkin sillä tuun ajamaan ennen kuin mä saan suorerin ajoa. Joo, tosiaan FC Systemsin Toni Klemi tulee vetää starttikartat sinne sisään ja kattelee ekat startit, sit se saa sen säätää sitten aikanaan Dynossakin, kun päästään sinne. Tarkoitus olisi nyt tämän viikon sunnuntain mennä testaamaan. Ainahan näissä ekoistarteissa on vähän probleemaa sun muuta, niin katsotaan mitä tulee vastaan. No nythän se pitäisi lähteä käyntiin, jos siellä pysyy vaan polttoaineet siinä. Kokeillaan vähän pumpulla tehdä painetta. Aha. Ne ei vielä pysy. Jostain sieltä. Säätimen luot. No eipäs tuot nyt tullut tossa. Se on siitä, mistä se tulee se muoviputki tulee, niin siitä kulmasta murtunut se. Ja toinenkin takki on hävitetty. Toinen tankki on lähtenyt kaatsille. Pitäis ikinä mitään heittää kaatsille. Tiedätkö, se me mahtuisi tähän tontille. Isompi tontti. Niin. Sen takia niitä romaritontteja on. Tota, Jokainen jokki saa tuossa nurkissa. No miepä vähän pyörää. Katsotaan miten se käy. Sehän toimi. Kyllähän se perkele toimii. Kyllähän se toimi. Kuinkahan vitukseen se voisi sitten Niin. oli sinne lattialle, kato sun jalkoihin kiinni, niin siellä on... sit vettä. Se on sit vettä. Se on sit vettä. Näin enempää. Täytyy sit muistaa sit, jos ei nyt enempää viitti käyttää, niin tuossa käynnissä kattoo se lampun nollakohta. Joo. Se on niin. Joo, meillä on nyt tässä nyt pientä säätöä. Meillä oli tuossa Kardaanissa niin sellainen oma tekemä limppu, että saatiin tuosta 105 vaihteiston päästä niin 96, kun ei mistään löytynyt siihen sellaista adapteria, mikä kävisi niinkö, löytyi vaan 110 96 ja toi on 105. Nyt sitten ollaan etitty kaikki paikat läpi, että mistä löytyy 105 Kardaani. No ihan vikana tajuttiin, että no mullahan on se Soarerin Kardaani, mistä lähtee toi etupätkä pois. Ja mä ihan piruuttaa kokeilin, että minkä kokoinen se on. Niin se on meillä on tässä nyt 105 limppu joka suuntaan, mikä käy tonne vaihteistoon. Niin
Ja tässä on Soarerin automaatin V8 Cardaanin etupätkä. Tää käy tähän, kun nenä päähän. Sieltä osuu pultit ja kaikki. Niin faija ottaa tosta nyt ton pois ja liittää sen tähän Bemarin Cardaaniin. Saadaan Cardaani. Tää pitää kumminkin ottaa tää tästä pois, kun mulla tulee sitten Mersun jaolla oleva toi pääty tohon. Niin tostahan tuli nyt sit hiton hyvä. Hiton hyvä, että löytyi. Tästä opimme sen, että pitäisi aina käydä nuo omat varastot läpi ennen kuin alkaa selaamaan noita toreja sun muita, koska tuli ostettu jo yksi Cardaani, mutta sehän ei sitten käynytkään. Myytiin 105, mutta sekin oli 96. Pitää heittää se myyntiin. Että jos joku tarvii E53 X5, se on 4,4 litrasesta, niin 96 laipalla olevaa Cardaania, niin multa löytyy. Sen voi tulla 80 hakemaan koko Cardaani. Käy siis, jos sulla on 96 laipalla oleva vaihteisto, niin siitä saa sitten siihen laipan. Joo, huomeen mahdollisesti tolla radalle. Ja homma rokkaa. Oli vähän kaikkea muutakin sählinkiä tän kanssa, mutta tää tässä nyt tulee. Mä menen nyt vähän vielä vaihtelee mustaa ja pyöreätä renkaille, että tää pääsee kokeilemaan ja suttaamaan parit kappaleet. Menen tohon Vilille vaihtelemaan ja faija saa sillä aikaa ton Cardaanin tehdä. Saadaan vähän uutta pyörää. Kyllähän näissä nyt olisi ihan pikkasen pintaa, mutta laitetaan nyt uutta. Tässä on nyt tosiaan ropattu koko ilta. Kello on tällä hetkellä 2 yöllä ja 12 pitäisi olla ajamas. Ja autohan on tällä hetkellä tässä jamassa. Eipä siellä nyt konepeltejä eikä mitään tuu kiinni, mutta kunhan nyt pääsis testaamaan äsken ja hieroin tätä ajokorkeutta. Se nyt on ihan ok. Istuu täältä ihan okosti, mutta sit laittelin myös tuossa apparin penkin kiinni. Tein ihan tällaisen pikaisen setin tabletille tohon. Ja mitäs muuta mietin? Ai niin, se Cardaani on nyt valmis, se on testattu, se toimii. Tossa pihalla ajeltiin ees taas, nyt toimi siinä. Mitäs muuta? Sähköä pitäisi vielä niputtaa tosta nopea ja vähän nätimmäksi. Tarkoitus nyt ei ole kuin testata ja säätää, että tää toimii. Ja ehkä vähän sutii, että on pyörii kyllä mukaan, mutta se sitten sen mukaan, miten tää pelaa. Joo, onpahan taas ollut rupeama, mut katsotaan huomenna lisää. Mä lähden nyt nukkumaan. Moro! Hyvää huomenta. Mä lähden nyt hakemaan tosta Anderssonin Janilta kärrin. Ei mä toi Bemari mun omaa kärriä ja se on niin leveä. Mä hakeen kärriä ja sit lähdetään suuntaamaan kohti Tykkimäkeä. Se nyt ei oo kuin tossa 15 minuutin ajamatkan päässä. Silleen helppo, mut pihalla on mukavasti pilvetön taivas ja ulkona näyttäis tällä hetkellä kello 10, niin 6 astetta lämmintä. Jospa tää tästä. Nukuin ehkä 4-5 tuntia, mutta se kuuluu asiaan. Kuuluu motorsporttiin. Toivottavasti tänään menee kaikki hyvin, mutta katsellaan sitten vaikka radan lisää. Vähän technical difficulties, kun ottaa ton RT-riftin etupään kanssa, niin renkaat heidettele puskuriin. Ei voi käydä kääntää sen. Kääntämässä? No, Sinä? on käynnissä kääntö. No ihan miten vaan. Kumpi suunta? Sinne. Onko vähän verisestä kääntää yhdessä? Niin on. Ei jotain enää. Ihan siitä vierestä menee, mutta se hakee sit paikkansa sinne. Sit se toinen puoli. Joo. Porkkaa. No niin, tuolta ihan tilkka pois ja tuo. Ai pakka. On siellä kääntyvyyttä. Joo.
isäntä ihmettelee, että mitä me täällä tuhotaan, kun rälläkkä laulaa. Moro. Tosi huonot jarrut. Onko? Vähän on jo, pitäisi ilmata paremmin. Au. Ja lonksu. Ei oo kiinni? On. On, okei. Okay. No nyt on varmaan etujarruus veikkaa näitä ilmaa tai jotain. Kun niitä on ilmattu nyt. Niin. Ja onks ahtoputket kiinni tai ahde? Se olisi yksi. Tai no äsken ahto vielä, mut sit tos viikalla vedolla niin... No on ne. On nää kyllä kiinni. Paisaris vettä. Yhdessä kohtaa ne lämmöt oli siellä niinku 80 päälle, sit ihan yhtäkkiä ne tippu 60. Niin. On täällä vettä vielä. Ja nyt ne oli taas jotain 8-5, et siellä pyörii se ilmakupla nyt ympyrä. Leveämmäksi on parempi. Kertopuut olisi vittu paha. Niin on ne päät tehty sillä. 2 weeks later. Moro! Tässä nyt on pari viikkoa, kun käytiin viimeksi testaamassa. Siellä radalla kävi silleen, että hukkaportti jumittu ja ei päästy sitten säätää enää ja alkoi siinä rata-aikakin loppumaan, niin lähdettiin himaa korjaamaan autoa ja näin. Nyt sit olisi pari viikkoa sulateltu ja vähän korjailtu ja hiposteltu ja näin, niin nyt mennään testaamaan tänään. Tänään Klemma tulee taas säätämään siihen radalle, niin katsotaan, jos tänään pääsisi jopa sulattaa kumiakin. Palataan sitten, kun ollaan radalla. Otetaanko jo heti täältä näin veton? En koota, että katsotaan. Mikäs? Ödy. Ylimääräinen. Vähän alle katsotaan. Vähän se yritti 04 näky tuo. Kyllä oltiin jo. Pysyykö se, onko siellä sit paljon, onko se täysin ihan koko ajan vai pysyykö se perässä sitä? Ainakin polttoaine. Niin! Kyllä se pitäisi, Se on kyllä niin ylimitoitettu, että Joo. onko ready? Niin joo. Jarrut on paska! Aha, taas hävis. Alka toimia. No niin. Jos ei niinku tykkää tosta, että mä en oo kaasulla yhtään. Joo, me muutan kohta sen silleen, että se on... Seuraa tot polttoainepaineanturiin. Joo. Täytyy vaan vähän... Se täytyy muuttaa KPAlle, muuten se ei ymmärrä, kun ne Joo. on baareen. Katsotaan riittääkö siinä nyt polttoainetta. Joo. No se kun kokeillaan.
Arvaa paljon on veden lämmöt. 6-7. Aika keposeen menee. Joo. Tää on tosi kevyt. Joo. Oi. Kyllä nyt lähtee. Nousee se sieltä omin. Pompottaa toi perä aika paljon. Pompottaa. Me huomasin, kun se ajoi. Se tekee koko ajan tällä. Joo. Onko tos? Laitetaan vielä yksi lekki. Joo, se pompottaa koko ajan. Otetaan sieltä joo. Oh, vittu mikä töyssy. Just sopiva välitys. On aika hyvä. On. Aika sama kuin mullakin. Tai tuntuu just, että kolmoselle menee koko rata. Ja tuossa on vielä 6,5 tonnin raikkari, et en tiedä mihinkä se voisi dynos. Kyllä se nyt 7 voi olla. Tosi helppo ajaa, ei tarvitse kun päästä, mutta kääntösädettä on ihan vitus. Vaikuttaakin ihan helvetin helppo. Vielä kun saa vaan takapäähän kyytiin vähän lisää, niin helvetin hyvä. Jaa, no ei kai tässä nyt sen ihmeempää.
Pamperi saa. Joo, ajot ois nyt ajeltu ja tästä näin kotia päin. Sehän onnistui sit loppujen lopuksi, kun toista kertaa käytiin testaamassa, niin oikein hyvin. Pääs suttaamaan parit renkait ja hommahan toimi. On siellä vähän joutuu vielä antureitten kaa. Imunokan ja Pakonokan anturit ei oikein pelaa kunnolla. Et nyt ajettiin 0,5 paarilla ahtoi. Persdyno sanoo ehkä joku 250 heppaa. Jotain sellaista. Mut joo, vähän niitten antureitten kaa vielä pelailla ja sit pitää tonne takapyörille laittaa vähän kämppeerisäätöä. Ne on ollut aika kämppeerillä, sinne ei tehty mitään tohon kompaktin perään, niin sinne tehdään ne pultit jossakin kohtaa, mutta ne tulee sitten joskus. Mut ihan hyvin, kunhan vielä pääsee toi faijakin ajamaan, mä vaan ajoin nyt. Sai testit pois alta, niin pääsee opettamaan, kun nyt saa pelaamaan. Seuraavaksi olisi sit varmaan ehkä 16.5. Tykkimäkeen uudestaan. Siellä olisi päivät, nekin on sieltä alkoilemassa ja ajamaan varmaan sinne. Ja sen jälkeen, jos sais jotain dynohommia tolle autolle, niin sais sen pelaamaan sit kunnon. Mut joo, tämmönen jakso tällä kertaa. Tästä alkaa uusi sarja. Opetetaan faijaa ajamaan vielä ja näin. Niin katsellaan seuraavassa jaksossa sit lisää. Moro!